Edellisen kerran syötti Alves. Jälleen linjan taakse Alves yrittää ulkosyrjällä Messiä hakea. Messi taistelee, myös Alves taistelee. Neymar saa pallon. Neymar pyörähtää ympäri. Löytää Messin! Nyt on Messillä paikka! Ei ammu! Ampuu vielä kulmasta! Siinä on paikka! Sandro Ramirez saa iskettyä ottelun avausmaalin, kun 82 minuuttia tulee täyteen ja tuska näkyy. Sergio Asenio on kasvoilla, hän pääsee Messin laukaukseen väliin pienestä kulmasta, mutta jälleen Neymar Messi kaksikko nousee sankariksi ja Sandro Ramirez uran ensimmäisellä La Liga maalillaan. Ei päässyt sarja-avauksessa kentälle, nyt pääsee ja kiittää Luis Enriqueltä luotosta ja kyllä tämä La Liga-uran avausmaali, se maistuu. Viime kaudella Barcelonan kakkosjoukkueessa 7 maalia ja nyt heti La Liga-uran ensimmäisessä startissa maali. Messi ampuu puikoista ja Ramirez tulee voimalla. Siinä on Gaspar perässä, mutta Ramirez on nopeampi ja ennen